Hyvä, anna mennä vaan. Tää oli se raskain versio. 10 sekkaa. Katsotaan kuinka kauan jaksat. Vielä liikkuu hyvin. 20 sekkaa. Vielä jaksaa. 30 sekkaa ainakin teet. 30 sekkaa. Vielä puskee. Vielä. 40 sekkaa. Vieläkö jaksaa? 15 sekkaa enää. Nyt verenjänne loppuun asti sitten. 10 sekkaa enää. Ei hyydy. Ei hyydy. 5, 4, 3, 2, 1 ja stop. Hyvä.